Oikein hyvää torstai-iltaa teille kaikille ja lämpimästi tervetuloa tänne Ristinkirkon auditorioon tähän Credo-luentoon. Tässä muutamia ajatuksia Jumalan ja lähimmäisen rakastamisesta. Mun nimi on tosiaan Hämäläisen Miika ja on tässä seurakunnassa kirkkoherran virassa, niin kuin moni muistaa. Ja tässä on paljon tuttuja kasvoja joukossa, että mukava nähdä teitä täällä. Jos kadun kulkijalta kysyy, mikä kristinuskossa on tärkeää, aika moni sanoo lähimmäisen rakkaus. Toisten auttaminen, diakonia on gallupeissa tälläkin hetkellä kärkisyitä kuulua kirkkoon. Jos ihmisiltä kysytään, että mikä kirkon työssä on tärkeää, on se, että toisia autetaan, toisista pidetään huolta, varsinkin heistä, jotka on heikoille joutuneet. Jeesuksen antama rakkauden kaksoiskäsku on kirjoitettuna muun muassa Matteuksen evankeliumin lukuun 22 ja sinne loppupuolelle. Kun fariseukset kuulivat, että Jeesus oli tukkinut saddukeuksilta suun, he kokoontuivat neuvonpitoon. Sitten yksi heistä, joka oli lainopettaja, kysyi Jeesukselta pannakseen hänet koetukselle: opettaja, mikä on lain suurin käsky? Jeesus vastasi: rakasta Herraa, Jumalaasi, koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Tämä on käskyistä suurin ja tärkein. Toinen yhtä tärkeä on tämä: rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näiden kahden käskyn varassa ovat laki ja profeetat. Tässä alustuksessa tai pienessä raamattutunnissa haluaisin tuoda joitakin sellaisia näkökulmia tähän rakkauden kaksoiskäskyyn ja rakastamisen asiaan. Ensimmäinen on se, että rakkaus toimii ja se kutsuu ihmisiä rakastavan Jumalan luo. Tämä voi kuulostaa halpahintaiselta tai itsestäänselvältä ja sellaistakin toki ilmenee, mutta samaan aikaan me emme saa unohtaa, että samaan aikaan kristittyjen joukossa löytyy todellista, realistista ja syvää välittämistä keskeltä elävää elämää. Itsekin muistan vuosien varrelta erityisen ilahduttavina ja mieleen ja sydämeen painuvina ne hetket, kun joku ihminen löytää uskon Jumalaan, persoonallisesti häntä kohtaavan Jumalan sen tähden, että kristityt ovat rakastaneet häntä tavalla, joka todella on mennyt perille. Yhtä merkityksellistä on kuulla, kun kristitty osoittaa rakkausta sellaiselle lähimmäiselle, jota elämä potkii päähän. Tällaisista tilanteista olen saanut kuulla ja kokea monta tapausta, ehkä sinäkin jossain elämäsi vaiheessa jotakin. Ympäröivää niin sanottua maalistunutta elämää tarkkaillessa saattaa joskus sellainen kyynisyys, kylmyys tai epäilys nousta sydämelle ja moni vetää sen johtopäätöksen, ettei Jumalalla ole sijaa, eikä olekaan monenkaan elämässä. Eräs nuori mies kirjoitti jokin aika sitten Facebook-seinälleen: tänään tein kaksi asiaa, lopetin akuankan ja erosin kirkosta. Akuankan ja kirkosta eroamisen sijoittaminen rinnakkain sisälsi vahvan viestin, tai niin ainakin minä sen koin, molemmat kuuluvat osastoon lapsuus. Nyt on aika siirtyä kehittyneempään vaiheeseen ja lopettaa lapsellisuudet ja astua aikuisuuden maailmaan. Tämä oli koskettavaa sikäli, että joitakin vuosia aikaisemmin tämä sama kaveri kävi minun vetämääni rippikoulua ja osallistui sen jälkeen isoskoulutukseen. Nyt hän näytti omissa Facebook-seinäjulkaisuissaan vertaavan jumalapuhetta puheeseen lentävästä spagettihirviöstä ja pitävän uskoa molempiin yhtä perusteltuna. Tällaisia viestiä lukiessa sitä pappikin pysähtyy ja miettii, onko tämä ihminen vielä kohdannut kristinuskon Jumalaa koko hänen syvyydessään, voimassaan, majesteettisuudessaan, suuruudessaan ja ihmisrakkaudessaan. Onko hän koskaan lopulta tullut sille paikalle, jossa majesteetti puhuu? Vai onko Jumala jäänyt kuitenkin etäiseksi, mutta lämpimäksi sanaksi, johon viitattiin lapsuuden ja nuoruuden tunnelmallisissa hetkissä? Vanhat kristityt ja vanha kristinoppi puhuu siitä, kuinka
Jumala puhuu meille elämän vastoinkäymisissä, kansojen kohtaloissa, jopa sairauksissa ja vastoinkäymisissä. Ja yhä on nähtävissä, että rakkaus puhuttelee haavoitettuja sydämiä, ja se olkoon meidänkin toiveemme ja rukouksemme tänään, että niin saisi tapahtua. Kun tätä ajattelin, tuli mieleeni muisto, kun eräs mies muisteli omaa nuoruuttaan. Olin pelokas, arka ja ujo nuori. Minua oli kiusattu rankasti, kotona oli todella vaikeaa. Kaikki tämä vei itsetuntoa ja sai mielen maahan niin, että aika ajoin mielessäni pyöri itsetuhoisiakin ajatuksia. Se, mitä kuulin ja koin rippikoulussa isosilta ja opettajilta Jumalan rakkaudesta, upposi sisimpääni todella syvälle. He kohtelivat minua arvokkaana, olin heille kuin veli. Tämä oli juuri sitä, mitä olin tarvinnut. Niinpä lähdin mukaan nuoreen seurakuntaan. Tähän tapaan hyvä ystäväni, pitkään nuorisotyötä tehnyt kirkon työntekijä, kuvasi omaa kokemustaan, joka johti tietoiseen kääntymiseen Jumalan puoleen, sitten isoseksi ja vastuunkantajaksi ja myöhemmin seurakunnan työntekijäksi. Reilu kuukausi sitten saatoimme hänet haudan lepoon yhdessä. Mutta tämä käänteen tekevä kokemus oli hänen elämänsä kantava voima ja näkyi sitten myöhemmin hänen tavassaan kohdata toisia ihmisiä. Vähän aikaa sitten erässä lahtelaisessa kirkossa tuon taas toisen tapausesimerkin, joka jäi minulle vahvasti mieleen. 6 lapsen perheenäiti muisteli vaiheitaan. Tämä nainen oli kodin ja työn ohella kantanut merkittävää vastuuta seurakunnassa. Hän oli juontanut tilaisuuksia, toiminut esirukoilijana, vetänyt raamattupiiriä ja miettinyt toiminnan kehittämistä. Sen lisäksi hän kävi töissä ala-asteen opettajana kotona monta lasta, ruoanlaitot ja lasten huolet. Eräänä päivänä voimat loppuivat siinä määrin, että hän ei enää jaksanut mitään. Ei mennä töihin, ei tehdä ruokaa, puhumattakaan siitä, että lähtisi kirkolle. Ei jaksanut lähteä ulos, voimat olivat aivan loppu. Tässä tilanteessa tutut ja ystävät kotiseurakunnasta toivat joka päivä hänelle ruokaa. Se oli todellista rakkautta, totesi äiti vuosia myöhemmin muistellessaan noita aikoja. Kotiovelle tuotu lämmin ruoka oli sitä puhetta, mitä väsynyt äiti ymmärsi. Se kannatteli häntä ja ajatteli, kuinka onnekas hän olikaan näinä aikoina, että oli tällaisia ystäviä ympärillä. Kun fariseukset kuulivat, että Jeesus oli tukkinut saddukeuksilta suun, he kokoontuivat neuvonpitoon. Sitten yksi heistä, joka oli lainopettaja, kysyi Jeesukselta pannakseen hänet koetukselle: opettaja, mikä on lain suurin käsky? Jeesus vastasi: rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Tämä on käskyistä suurin ja tärkein. Toinen yhtä tärkeä on tämä: rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näiden 2 käskyn varassa ovat laki ja profeetat. Muutama vuosi sitten edesmennyt professori Tuomo Mannermaa, joka on Oulusta kotoisin, kirjoitti kirjassaan Pieni kirja Jumalasta näin. Rakkaudesta ihmisen olemuksena avautuu oivallus ymmärtää, mikä paikka Jumalalla on ihmisen todellisuudessa. Rakkaus on syvin olemuksemme, ja siksi myös me kaikki tavoittelemme rakkautta. Rakkaus ja ilo liittyvät yhteen. Ilo ihmisen perusvirityksenä liittyy rakkauteen, sillä ilo on rakastetun läsnäoloa. Muutkin perusvirittyneisyyden tilat ovat suhteessa rakkauteen. Suru on rakkauden tai rakastetun poissaoloa. Toivo suuntautuu kaiken läpi sitä kohti, mitä rakastamme. Pelossa koemme rakastetun olevan vaarassa. Vihassa puolestaan käännymme sitä vastaan, mikä uhkaa rakkauttamme.
Ja vähän myöhemmin hän jatkaa, olemme ihmisiä ja siksi olemuksemme on suuntautunut rakkauteen ja siten iloon. Olemme ihmisinä keskeneräisiä ja vajavaisia ja siksi joudumme kysymään, mitä rakkaus on. Olemme olemuksestamme vieraantuneita ihmisiä ja siksi joudumme kysymään, miten kykenemme rakastamaan. Mannermaan kuvauksessa näkyy samalla kaksi vastakkaista asiaa. Ihmisen tarve rakkauteen ja se tragiikka, ettei tuota tarvetta täytetä tai se tuhotaan tai hyväksi käytetään. Synti on olemuksen vieraantuneisuutta. Sekä väsynyt äiti että aikanaan latistettu nuori olivat elämän tyhjiin pumppaamia, toinen keski-ikäisenä, toinen jo nuorena. He olivat joutuneet maistamaan sitä, mitä Mannermaa kuvaa olemuksen vieraantumiseksi. Ja kuitenkin he kaipasivat iloon ja rakkauteen. Mikä sen mahdollisti? Oli ihmisiä, jotka tekivät sen mahdollisiksi, jotka rakastivat, auttoivat ja rukoilivat rinnalle asettuen, veljinä ja siskoina. Kristityt seurasivat näin esikuvaansa Kristusta. Lutherin mukaan Jeesus on poika, Jumalan isän sydämen peili. Hän on Jumalan isän sydämen henkilöitymä ajassa. Ja siitä sanoo pienoisevankeliumi. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Näin Kristuksen ristissä on tuhoutuneen inhimillisen rakkauden sijaan ja paikalle asetettu Jumalan rakkauden siemen. Kristuksen ristissä Jumala tuo ilmi jumalallisen rakkauden itsensä uhraavana ja kärsivänä rakkautena, joka kohdistuu jopa hänen vihollisiinsa. Roomalaiskirjeen 5. luku kertoo juuri tästä. Meistä ei ollut itseämme auttamaan, mutta Kristus kuoli jumalattoman puolesta, kun aika koitti. Ja myöhemmin, mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun vielä olimme syntisiä. Näin Kristus siis antaa itsensä hänen turvaavalle sovinnoksi, anteeksi antamukseksi, rauhaksi, elämäksi ja rakkaudeksi. Ilman häntä on vaikeaa, ellei mahdotonta rakastaa. Tästä samasta asiasta todetaan roomalaiskirjeen 13. luvun jakeessa 8, 9 ja 10. Älkää olko kenellekään mitään velkaa, paitsi että rakastatte toisianne. Joka rakastaa toista, on täyttänyt lain vaatimukset. Käskyt, älä tee aviorikosta, älä tapa, älä varasta, älä himoitse. Samoin kaikki muutkin voidaan koota tähän sanaan. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Näin rakkaus toteuttaa koko lain. Roomalaiskirja, joka opettaa kirkkaasti pelastusta Kristuksessa ja hänen yhteydessään, opettaa myös Jumalan lailla olevan oma merkityksensä Jumalan rakastavan tahdon palvelijana. Kristillisissä piireissä oli joitakin vuosia sitten tai vuosikymmeniäkin sitten tapana puolustaa kristinuskoa muihin aatteisiin verrattuna kristinuskon moraalisilla hedelmillä. Kysyttiin, mitä tapahtuu, jos valtiosta tulee ateistisia kokonaan niin, että Jumala ja uskominen kielletään. Sitten verrattiin silloista länttä itään, Länsi-Eurooppaa Itä-Eurooppaan ja Amerikkaa Kiinaan. Länsimaista vapaita yhteiskuntia idän kommunistisiin ja ateistisiin valtioihin, kuten silloinen Itä-Saksa, Neuvostoliitto, Romania tai jo mainittu Kiina. Kun kommunismi romahti, saatiin huomata, että tuon yhteiskuntakokeilun jälkeen luonto oli monin paikoin saastunut, vammaisten ja sairaiden arvo romahtanut ja esimerkiksi varastaminen melko yleistä yhteiskunnan eri tasoilla.
muistan nuorena poikana rakennuksilla, kuinka Moskovassa 1980-luvulla rakennustöitä tehneiden jutut vilisivät työmaalta hävinneitä työkoneita. Monet 90-luvulla itään menneet kirkon opettajat hämmästelivät, kuinka yleistä lunttaaminen tai yhteisten ruokien varastaminen oppilaitosten kellareista oli jopa kristinyksi kääntyneiden keskuudessa. Ateistinen ja kommunistinen kulttuuri oli kasvattanut ihmiset sellaiseen etiikkaan ja moraaliin, jossa varastaminen oli normi, kunhan ei jää kiinni. Jotkut saattavat pitää tämänkaltaista kristittyjen itsensä harjoittamaa toisten arvostelua ylimielisenä tai peräti omahyväisenä. Usein he väittävät, että moraali on meille ihmisille luonnollista ja toteutuu ilman erityistä kristillistä opetusta eikä siihen Raamattua tarvita, kun kuuntelee vaan sydämen myötätuntoa. Mutta historia tarjoaa esimerkkejä siitä, että ihmisten yhteisöt ja yksilötkin voivat vaipua karkeaan välinpitämättömyyteen, niin kuin rakennustyömailla Neuvostoliitossa kävi. Noin 9 vuotta sitten pienen kiinalaistytön Wang Yen kohtalo sai Kiinassa päättäjät liikkeelle ja he laativat lain nimeltä Laupias samarialainen. Tätä nykyään laki uhkaa rangaistuksella sellaista, joka ei auta tuossa Kiinan maakunnassa hätään joutunutta. Miten tällainen laki syntyi? 13.10.2011 Foshanin kaupungissa pienellä sivukujalla valvontakavaran kuvassa ja sittemmin ympäri maailman levinneessä kuvatallenteessa 2-vuotias pienen pieni tyttö kävelee keskellä kujaa vastaan tulevaa pakettiautoa kohti. Kuljettaja jostakin käsittämättömästä syystä väistä, vaan ajaa tytön yli. Pahasti loukkaantuneen tytön yli ajaa toinenkin auto ja 18 ihmistä kulkee ohi pysähtymättä auttamaan. He selvästi huomaavat tytön, mutta tietoisesti eivät pysähdy. Tyttö makaa tiellä yli 7 minuuttia, kunnes naispuolinen roskien kerääjä lopulta menee auttamaan. Tyttö vietiin sairaalaan, missä hän 8 päivän jälkeen kuoli. Kun katsoo tätä videota, tulee aidosti paha olo. Miten ihmisistä voi tulla tällaisia? Kuinka tämänkaltainen julma ja täydellisen välinpitämätön käytös voi saada vallan ihmisyhteisössä? Päättäjät kaukana Kiinassa ymmärsivät, että tämä on vakava mainehaitta Foshanin kaupungille ja koko Kiinalle. Edelleen he ymmärsivät, että tämänkaltainen välinpitämättömyys tuhoaa ihmisyhteisöt ja sitä on lailla pyrittävä estämään. Kaukana Kiinassa, maassa, jossa kristityt ovat vainottu vähemmistö, laki kuitenkin sai työnimen Raamatusta nimellä Laupias samarialainen. Se on hyvin puhutteleva esimerkki siitä, miten Raamattu voi vaikuttaa kaukaakin johonkin yhteiskuntaan. Jos ihmisyhteisöt voivat vaipua paatuneisuuteen ja kovuuteen, melko johdonmukaista on nähdä, että Raamatun sana kautta linjan ohjaa herkkyyteen toisen ihmisen tarpeita ja hätää kohtaan. Tällä hetkellä myös Afrikassa yli 20 maassa toimii Laupias samarialainen HIV-ohjelma. Siellä HIV-viruksen saaneita, AIDSiin sairastuneita hyljeksitään ja jätetään yksin. Ihmiset ovat usein kyvyttömiä asettumaan heidän asemaansa tai rinnalle. Laupias samarialaisen kertomuksen kautta ihmiset paneutuvat kertomukseen laupiasta samarialaisesta, samaistuvat kertomuksen hahmoihin, myös tienposkeen jätettyyn kärsivään. Ja niin he alkavat ymmärtää, kuka heidän yhteisössään on se pieksetty samarialainen, joka tarvitsee haavojen sitomista. Mitä on kulkea ohi,
mitä pysähtyä ja sitoa haavat, mitä osoittaa laupeutta sairastuneelle ja muiden häpeämälle ihmiselle. Jos me luemme Uutta testamenttia, niin sekä Jeesus että Paavali kytkevät Jumalan rakkauden ja Jumalan sanassaan ilmoittaman lain selkeästi yhteen. Matteuksen evankeliumin 24. luvun lopussa Jeesus puhuu ensimmäisistä lopun merkeistä ja toteaa, monta väärää profeettaa ilmaantuu ja he johtavat useita harhaan. Ja kun laittomuus lisääntyy, monien rakkaus kylmenee. Eli hengellisesti Jumalan laki herättää lopulta rakkautta ihmisten sydämissä. Ja kylmenevä rakkaus on harhaan menneen uskon johdonmukainen seuraus. Laittomuus Jumalan sanasta luopumisena ei johda vapauteen ja onneen, vaan väljähtyneeseen ja kylmään rakkauteen. Perusluterilaisen katekismus kristillisyyden mukaan Jumalan sana on sekä lakia että evankeliumia. Laki ohjaa hyvään elämään, siksi se käskee, kehottaa ja jopa kieltää. Kieltäessään ja rajoittaessaan pahaa Jumalan käskyt ohjaavat ihmisen luontaista itsekkyyttä ja rajaavat sitä ja antavat tilaa yhteiselle elämälle. Tilaa kehittyä ja kasvaa, rakentua ja kukoistaa. Näin vakavasti otettu laki ohjaa oman elämän kriittiseen tarkasteluun, sitten katumukseen, syntien anteeksi saamiseen ja uskoon, eli elämään armosta. Lopulta se kehoittaa aktiiviseen ja myötätuntoiseen toisen osaan asettumiseen ja yhteiseen elämään. Pitää kuitenkin, hyvät ystävät, muistaa, että käsky rakastaa on annettu syntiselle ihmiselle, olemuksestaan vieraantuneelle, ja sellaisia on meistä jokainen. Siksi rakkauden kaksoiskäskyssä on kaksi osaa, Jumala ja ihminen. Jos ihminen rakastaisi luonnostaan, ei tarvitsisi käskeä ja muistuttaa. Jos ihminen rakastaisi, kun häntä käskettään, ei tarvittaisi Jumalaa. Mutta kaikki tarvitaan, niin rakkaus, käsky kuin Jumala. Elämän syvintä tragiikkaa on, että olemuksemme elää rakkaudesta ja on suuntautunut sitä kohti, mutta ei löydä perille. Kirkkoisa Augustinus 300-400-lukujen taitteessa noin 1600 vuotta sitten kuvasi lankeemusta rakkauden vääristymisenä. Jumalan luomistyön tuloksena ihminen kykeni järjellisellä harkinnallaan hallitsemaan luonnolliset viettinsä, intohimon, valloittamisen ja uuden löytämisen innon, mutta lankeemuksen jälkeen ihminen ikään kuin roikkuu luonnottomassa asennossa pää alaspäin. Yläpuolella ovatkin himo ja ahneus, jotka hallitsevat järkeä. Ja niin järjestä tulee himon ja ahneuden orja. Kristityt ovat aina keskustelleet siitä, millaiselle olennolle käsky rakastaa on annettu. Augustinus, Luther ja vanhan kirkon opettajat painottivat sitä, että me olemme langenneita, syntisiä ja kurjia. Ja tämän syntisyyden tähden meidän rakkauteemme sekoittuu usein ylpeyttä ja omahyväisyyttä. Se on kipeä totuus. Martti Luther ja uskonpuhdistus puolestaan teroittivat toisin kuin kreikkalaisen filosofian opettajat, että olennaista on syntistä rakastava Jumala. Ei se, että rakkaus on ihmisen itsensä toteuttamisen malli. Kun löydän itseni, alan kukoistaa ja alan rakastaa. Luther näki kyllä, että tälläkin on arvonsa, mutta Kristuksen rakkaus, joka kohdistuu syntiseen, tekee sen mahdolliseksi. Eikä sitä rakkautta tuhoa syntisen ja kurjan kompurointi ja harharetket. Niinpä hän kirjoitti, Jumalan rakkaus ei löydä, vaan luo
arvostuksensa kohteen. Ihmisen rakkaus sen sijaan syntyy kiintymyksestä arvokkaaseen kohteeseen. Näin Luther arvosteli oman aikansa monia ajattelijoita siitä, että nämä soveltavat ihmisen itserakkautta Jumalan rakkauden malliksi. Jos ihminen luonnostaan rakastaa kaunista ja hyvää, Jumala rakastaa ei mitään, tehdäkseen hänestä jotakin. Jumalallinen agape-rakkaus kohdistuu arvottomaan ja pahaan. Jumalan rakkaus ei etsi hyvää, se tuo mukanaan kaiken hyvän. Se on elämää, kauneutta ja hyvyyttä synnyttävä armollinen rakkaus. Kehotus rakastaa eli välttää syntiä ja tehdä hyvää on lakia. Syntistä rakastava Jeesus kaikkien syntien anteeksi antajana on evankeliumia. On huomionarvoista, että Jumalan sanan tutkistelu ei ohjaa meitä vain ulkokohtaiseen ohjeiden suorittamiseen. Pikemminkin se aina ohjaa meitä asettumaan suhteessa toisiimme, toisen ihmisen asemaan. Näin myötätunto on sen vahvassa ytimessä. Filippiläiskirjeen 2. luvun alussa Paavali kirjoittaa, olkoon teilläkin sellainen mieli kuin Kristuksella Jeesuksella oli, ja jatkaa. Hän luopui omastaan, hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa, hän alensi itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Raamatun sanan vakavasti ottaminen samaistuu joissakin puheissa joskus tiukkapipoisuuden, ahdasmielisyyden tai junttaavan kristillisyyden kanssa. Olen usein miettinyt, miksi on näin. Johtuuko se siitä, että meistä kristityistä ei välity myötätunto? Jos näin on, meidän tulee katsoa Jeesusta yhä uudelleen. Jos me katsomme häntä, emme löydä maailmasta myötätuntoisempaa Jumalaa kuin Jeesus. Hän syntyy navettaan, ruokkii köyhiä, hoitaa sairaita, pesee oppilaiden jalat, suostuu väkivallan uhriksi ja tuskassaan epäilee Jumalaa. Ylösnouseenakin hän haluaa tulla tunnetuksi haavoistaan.